Korventallista Finlandia-katsastuksessa jackpot-kierroksen päätöskohteessa kaksi Twix voisi. Ainakin huhu kiertää, että hevonen olisi jo rantautunut Suomeen. Joo, kyllä se tuli tänä aamun, että nyt saa muutaman päivän olla ennen starttia sitten. Ihan pikku tauko takana, oliko siihen jotain syytä? Ei ole mitään, piti eka mennä Ranskaan ajaa, mutta ei ollut sit oikein sopivaa lähtöä. Sitten päätettiin, että tullaan tänne. Kakkosrata, miten lähtee? No lähtee se normaalin hyvin, että kyllä jos se on vähänkään normaali, niin kyllä se pitäisi keula siitä ottaa. Ajaako faija keulasta? Toi oli nyt jopa vähän hölmö kysymys. eli kaikki voi arvata, että ehkä? Kyllä joo, eikä se siitä yritä, jos sinne pääsee. Millaiset mahikset sun mielestä? No kyllä mä uskon, että se on paras hevonen, että katsotaan nyt sitten, että mitä siellä Ruotsissa on tehty tää talvi. Toivon mukaan se olisi sellainen, että se pystyisi jo heti voittamaan, mutta kyllä meillä on kova luotto siihen hevoseen. Hyvä, tuurit matkaa. Kiitos.